Vieraita varten varataan parhainta, mitä talo voi tarjota, unohtamatta piirakoita, jotka ovat valloittaneet koko Suomen ja joiden voimalla taitavat karjalaistytöt hurmaavat hämäläis- ja pohjalaispoikia herkemmistä luonteista puhumattakaan. Oma lukunsa ovat tietysti taas ne keinot, joilla toisten heimojen neidot valtavat karjalaisnurkaisten sydämet, mutta se ei kuulu tähän. Juhlatalon valmisteluihin saapuvat avuksi naapurien emännät, taitavat pitojen pitäjät ja ahkerat kädet liikkuvat näppärästi. Valmista tulee kovalla kiireellä. Piirakan tekijät touhuvat suuren tuvan puolella ja keittiössä on samanaikaisesti myöskin täysi paine päällä. Korkea juhlapäivä on läsnä. Harrasta tunnelma lisää siirtolaispastori, joka on ollut mukana kärsimysten päivinä ja nyt on mukana tänä täyttymyksen hetkellä. Pastorin aloittamaan virteen yhtyvät kaikki hartain mielin. Nyt pastori puhuu johtolausenaan psalmin sanat. Jos Herra ei huonetta rakenna, niin turhaan sen rakentajat näkevät vaivaa. Hänen lämmin onnentoivotuksensa liikuttaa kaikkia, ei vähiten siirtokansaa, josta osa on joutunut lähes vuosikymmenen odottamaan oman kurkihiren alle pääsyä. Niin, oikein tuli suu hyvä makkuiseksi, kun sai haastaakseen siu kansais. Harvo onkaan näin ikään aikaa rauhassa haastella. Siirtoväen asioiden hoitoa ovat valvoneet sen omat yhteenliittymät. Niistä on suurin Karjalan liitto, joka keväällä vuonna 1950 vietti 10-vuotisjuhlaansa tasavallan presidentin kunnioittaessa tilaisuutta läsnäolollaan. Karjalan seurat ja Karjalan liitto ovat erityisesti valvoneet siirtokansan etuja, tuoden sen toiveet, huolet ja murheet valtiovallan tietoon sekä avustaen siirtoväkeä kaikin tavoin. Uusien asutusalueiden muodostaminen on aiheuttanut kunnillekin lisääntyneitä tehtäviä. Niinpä kansakouluja on pakko rakentaa lisää. Koneellistaminen on meillä ratkaistava sen tosiasian perusteella, että Suomi on pienviljelysvaltainen maa. Yhteisten koneiden käyttö osuuskuntina onkin maassamme jo vanhaa perua ainakin parin vuosikymmenen takaa. Maanhankintalain toteuttamisen yhteydessä on edistetty koneiden yhteiskäyttöä. Asutustoiminnan johdon on täytynyt olla tarkoin selvillä kenttätyön pienimmistäkin yksityiskohdista, jotta sen kehitystä voitaisiin seurata mahdollisimman tarkasti.
Siirtoväen ministeriä myöten, jona pisimmän ajan on ollut kunnallisneuvos Emil Luukka, on asioiden kulkua tarkoin valvottu ja kaikille koetettu tehdä oikeutta. Mitä enemmän tyytyväisiä ihmisiä maassa on, sen tyytyväisempi on koko kansa. Henkilökohtainen kosketus asutettaviin on ollut tärkeää monesta syystä. Sitä paitsi on kaikissa portaissa siirtoväellä ollut omat edustajansa mukana, mikä on ollut eduksi asiain hoidolle. Kalastussiirtoväen sijoittaminen heidän entisiä olojaan vastaaviin olosuhteisiin on ollut asutustoiminnan vaikein pulma. Heidän tilojaan ei ole voitu muodostaa kylin lähelle kalavesiä, taikka on apajoiden takia ollut pakko tinkiä tilojen laadusta. Tässä suhteessa painiskelevat viranomaiset vieläkin erityisien suurien vaikeuksien kanssa. Ajatellaanpa vain tapausta, jolloin pellot ovat vain muutaman 10 senttiä merenpintaa korkeammalla. Nousuvesi nostaa pian Suomenlahden suolaisen veden pelloille ja tekee peltojen viljelemisen mahdottomaksi. Siirtokalastajan aseman kohentaminen on siis kipeä ongelma. On lohdutonta kuulla heidän sanovan, sellaista paikkaa ei täällä Suomessa olekaan seiskar. Maanhankintalain toteuttaminen on osaltansa lievittänyt asutuskeskustenkin asuntopulaa, sillä rintamasotilaiden asuttaminen on kohottanut niiden liepeille runsaasti omakotitaloja, jotka muodostavat usein kauniita ja idyllisiä kaupungin osia. Ottaen huomioon kaikki maansaantiin oikeutetut ryhmät, on kaupunkeihin ja kauppaloihin valmistunut omakoti 6 000 perheelle. Asutustoiminnan merkitys ei siis tässäkään suhteessa ole ollut vähäinen. Unohtaa ei myöskään saa, että maanhankintalain toimeenpanon yhteydessä on lähes 25 000 liian pienen tilan omistajalle annettu lisämaat, ja tällä tavoin luotu heille paremmat mahdollisuudet saada toimeentulonsa omalta konnultansa. Oman kodin hankkiminen 100 000 perheelle on saavutus, josta koko Suomen kansa voi olla ylpeä, sillä lopultakin kansa itse on ollut päätekijä. Ketuilla on luolansa ja taivaan linnuilla pesänsä. Samoin on jokaisella ihmisellä oikeus saada oma koti perheensä tyyssijaksi. Ilman sitä ei kansakunta voi kehittyä onnelliseksi. Kansa, joka ei tämän päämäärän hyväksi ole valmis uhrauksiin, ei käsitä omaa parastaan, eikä osaa oikein rakentaa tulevaisuuttaan.